2-0. Vaihto 1-2. Kaksi, kaksi. Kolme, kaksi. Neljä, kaksi. Viisi, kaksi. Vaihto 3-5. Neljä, viisi. Vaihto 6-4. Vaihto 5-6. Vaihto 7-5. Kasi viis. Vaihto 6-8. Vaihto 9-6. Kymppi, kuusi, eräpallo. Yli. Vaihto 70, eräpallo. Kasi, kymppi, eräpallo. 80. Erä 11-8. Koulua töitä.
Radenovic. Eka apu. Nolla, nolla. Yksi nolla. Kaksi nolla. Vaihto 1-2. Vaihto 3-1. Neljä yksi. Vaihto 2-4. Kolme neljä. Tasan neljä. Viisi neljä. Kuusi neljä. Vaihto 5-6. Yli. Vaihto 7-5.
6-7. Vaihto 8-6. Ysi 6. Vaihto 7-9. Vaihto 10-7, eräpallo. Erä 11-7. Nolla nolla. Yksi nolla. Kaksi nolla. Kolme nolla. Neljä nolla.
5-0. Vaihto 1-5. Vaihto 6-1. Vaihto 2-6. Vaihto 7-2. Kasi 2. Ysi 2. Kymppi 2 eräpallo. Erä 11-2. Nolla nolla. Yksi nolla. Kaksi nolla. Kolme nolla. Neljä nolla. Vaihto 1-4.
2-4. Vaihto 5-2. Kuusi, kaksi. Vaihto 3-6. Neljä, kuusi. Viisi, kuusi. Tasan 6. Oikeeta 7-6. Vaihto tasan 7. Vaihto 8-7. Ysi seiska. Yli. Vaihto 8-9. Ysi, ysi. Kymppi, ysi, matsipallo.